Hurstin valinnassa Helsingin kadulla käy kuhina 2 kertaa viikossa 9 jälkeen aamulla. Ennen ovien avautumista ihmisiä riittää 10 metrien jonoksi asti. Hurstin valinta on ollut toiminnassa jo yli 50 vuotta. Tällä hetkellä säätiön johdossa on Sini Hursti, joka peri työn isältään. En muista nimeä, kuka joskus aikoinaan on aloittanut, mutta sitten on Ukin isä on tehnyt kans tätä työtä. Ja virallisesti tämä on, onko tämä nyt 51 vuotta vanha, mutta 100 vuottahan se on ollut periaatteessa niin kuin toiminnassa tämä työ. No, mikä merkitys tällä paikalla on sulle henkilökohtaisesti? No, hienoa työtä tämä on, että arvokasta työtä, ja se on hienoa auttaa ihmisiä, että en keksi parempaa työpaikkaa. No, minkälaista arki täällä Hurstin valinnassa sitten on? Vauhdikasta ja ilosta. Täällä on ihan huipputiimi, että on huumorintajua ja mukava olla töissä, kun lähtee tosi iloisin mieli aina töihin. Että onko myös asiakkaat sitten yhtä positiivisilla mielin? No kyllä, suurin osa on. Onhan niitä poikkeuksia sitten, mutta pitäähän meidän olla iloisella mielellä, ettei niille tule sitten paha mieli siitä, että vielä, että me ollaan sitten huonolla päällä. Eli tosiaan 2 päivänä täällä ruokaa jaetaan. Mitä tehdään sitten muina päivinä? Puretaan ja haetaan niitä suurimpia satseja määriä ja niitä sitten, jos tarvii pussittaa ja puretaan ja laitetaan valmiiksi laatikoihin. Kävijöitä Hurstin valinnassa on jokaisena aukiolopäivänä lähes 3000. Hurstin mukaan asiakkaiden määrä on moninkertaistunut vuosien varrella. No, siitä on lisääntynyt, kun isä aloitti nämä hommat. Ja on varmaan minunkin aikana kyllä lisääntynyt. Suurestihan se on yli puolella lisääntynyt ukinajoista ja kolminkertaistunut oikeastaan. Mitä no koko aika se on lisääntynyt, että saa nähdä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Mistä luulet, mistä se johtuu, että asiakkaita on koko ajan lisää? Se on nykyään uskaltaa ehkä ihmiset enemmän tulla tänne. Että siitä on tehty niin kuin vähän helpommaksi, että ei tarvitse hävetä sitä, että tulee hakemaan ruokaa ja apua. Niin mun mielestä se on ehkä se suurin. Ja sitten tietenkin nämä leikkaukset, mitä tehdään ja tämmöistä, niin rahahan sen homman sitten tekee kanssa. Edelleen jatketaan, ollaan millä mielellä tahansa. Mitä luulet, miten tietoisuus on lisääntynyt tästä paikasta tässä vuosien varrella? Puskaradion voimin, että kukin aikana ihmiset ehkä enemmän pelkäs ja häpes sitä tuloa. Ja ukilla oli myös, kun sen temperamentti oli niin vahva, niin sillä oli semmoinen, että ihmisten piti uskoa, olla uskovaisia. Ja moni sitten, kun isä tuli tähän hommaan, niin sanoikin, että olen uskovainen, olen kauheana vakuuttelijasi. Ja isä sanoi, että ihan sama, että ei sun tarvi olla. Että kyllä täältä ruokaa saa muutenkin. No, minkälaisia ihmisiä täällä sitten käy? Voi, se on niin monipuolista, että on ihan kaikenlaisia. On yksinhuoltajia, perheellisiä ja eläkeläisiä ja ulkomaalaisia, maahanmuuttajia ja pakolaisia. Se on ihan laidasta laitaa. Sini Hurstin mukaan osa asiakkaista ei halua paljastaa vähävaraisuuttaan, eikä ulkonäön perusteella voi aina päätellä henkilön taloudellista tilannetta. Ketään ei käännytetä Hurstin valinnasta pois.